Seuraavaksi muutamia otteita Hirvirannan juhlasta sekä vieraiden juhannusmuistoista. Ja lopuksi kohokohtia Hirvirannan juhannuskokon ympärillä, josta Harri Kuronen tapasi muun muassa 65 vuotta naimisissa olleen pariskunnan. Kesiä, milloin muistan jotain juhannuksesta, niin aina käytiin hakemassa mökille mennessäni lähteeltä vettä. Ja se oli niin jännä, kun siinä oli niin kylmää vettä ja järvessä kuitenkin oli lämmintä monesti jo siihen aikaan. Että se oli pienestä lapsesta ihmeellistä. Sieltä niin. Minulle on jäänyt mieleen, kun isävainaan kanssa käytiin. Juhannuskoivut, joka juhannus. Minä olin semmoinen piiperoinen, sanoisinko, vallan pieni. Niin se oli niin kuin polle, että isä otti mukaan sinne metsään. Otti kirveen kainalonsa ja sanoi, lähdetäänpä Sauvu nyt metsään hakemaan juhannuskoivuja. Siitä tuli sellainen traditio. Ja minä oikein ootin, että milloinka se isä lähtee minun kanssa hakemaan niitä koivuja. Ja ne, kun oli kaksi sisäänkäyntiä, niitä piti olla aika monta niitä koivuja. Ja sitten me laitettiin ne kivasti pystyyn ja sitten tarkastettiin, tuliko hyvä. Minä muistan sellaisen lapsuuden juhannuksen, kun vanhemmat oli valtavan innokkaita kalastajia. Ja sitten piti joka juhannuksenakin niin kuusi verkkoa laittaa järveen. Soutaa, kun ei perämoottori toiminut, niin se soutu airo oli varma keino päästä sinne verkkoja sinne kilometrin päähän soutamalla viemään. Ja sitten kotona oli sitten viisi lehmää lypsettävänä, niin vanhemmat sanoi, että pojat lypsäkääs nuo lehmät. Ja ne lähtivät sitten lehmiä lypsämään. Ja he lähtivät niitä verkkoja soutamaan sinne Haukivuorelle. Ja sitten sunnuntai-aamunakin piti niitä lehmiä lypsää siellä sitten. Se isoäiti näki sen niin kuin semmoisena hupailuna, mutta se oli itse asiassa aika kovaa työtä, se verkon soutaminen ja lehmän lypsäminen. Mutta sitten meillä oli niin energiaa,
täynnä, että me vielä sen lehmänlypsyn lisäksi me sunnuntaina kirkonmenon jälkeen käytiin pelaamassa Kovalan kyläjoukkueessa jalkapalloa juhannuksena. Ja se, se oli semmoinen hyvin liikunnallinen juhannus siinä. Minä muistan, että äidin kanssa lähdettiin ja sisarusten kanssa lähdettiin tekemään juhannukseksi juhannusvastat. Ja laulettiin sitten, äiti varsinkin tykkäsi lauleskella aina töitä tehdessä, niin silloin laulettiin sitä laulua Lapsuset ketterät kotihaasta, koivusta oksan taittaa. Ja toinen semmoinen, joka liittyi lapsuuden juhannukseen, oli se, että silloin kaikilla meillä neljällä tytöllä, kun meidän veressä oli neljä tyttöä, plus poikia kyllä lisäksi vielä, mutta tytöillä nimenomaan oli valkoiset mekot ja meillä oli kaikilla pitkät letit, niissä oli valkeat useettinauhat, että se kuului siihen juhannukseen, se oli ehdottomasti se valkea mekko juhannuksen. Kyllä, ihan hassu juhannusmuisto. Se oli siihen aikaan, kun mä olin Afrikassa ja siellä päivän tasaajan toisella puolella, niin siellähän on juhannuksena vuoden kylmin aika. Ja niin minä ajattelin, että kun jouluna ei voi laittaa joulukinkkua, kun on niin kuuma, ei sitä voi syödä, niin laitetaanpa juhannuksena. Ja minä sanoin keittiötytölle, että laitetaan kinkku. Niin laitettiin ja hyvä se olikin. No sitten kului vuosia. Kun seuraavaa juhannusta lähestyttiin, niin tämä minun keittäjätyttäreni sanoi, että äitini, laitetaanko tänäkin vuonna juhanneksen lihaa? Ja minä miettimään, mitä ihmeen juhanneksen lihaa? No sitä, mitä viime vuonnakin, ja sitten minä muistin. Tässä tuli mukavasti jonkun verran joitain muistoja ja muistojahan aina juhliin liittyy ja se on toisaalta mukava, kun niitä kuulee ja kannustaa ennen kaikkea teitäkin, ketkä vanhempia, niin kertokaa niitä meille nuoremmille, niin me tykätään kyllä kuulla niitä. Että. Tämän aarian nimi on Lapsuomen ällös vaihda pois, sun maatas ihanaa. On nyt syttynyt, tuli rätisee, oksat paukkuvat ja tuhka lentää. Täällä on ihmisiä, kerrotko nimesi? Minä olen Paavo Savijärro Joensuusta. Onko tämä ensimmäinen kerta, kun olet täällä? Olen aikaisemmin ollut lasten rippileirillä. Miltä tämä nyt tuntuu vieressä oleva mies? Kerrotko nimesi? Eri Jelonen ja mä olen täällä ollut joka juhannus ja aikanaan kirkossa käytiin joka juhannuspäivä silloin, kun siellä vielä konfirmaatioita pidettiin. Mutta sen jälkeen se muuttui tänne Hirvirantaan tämä meidän juhannuksen. Juhansuusta miekin ollaan. Mutta sen verran on Kontiolahdella, että meillä on mökki on Tiesen rannalla Pohjan kylässä. No niin. Sitten meillä on täällä rouva. Mikä teidän? Hänen kanssaan. Savijärro, hänen vaimonsa. Miten kauan olette olleet naimisissa? 65 vuotta tulee maanantaina semmoiset häät kuin kruunuhääpäivä. Onnea etukäteen. 20. päivä tätä kuuta. Viimeinen päivä. Mitä tuo 65 yhteistä vuotta on merkinnyt? Onko siinä ollut myöskin murheita vai onko se aina vain iloa? Murheitakin on ollut kyllä aika paljonkin ja ilonpäiviä. Ja nyt on vähän toista vuotta, kun tyttäremme kuoli 59-vuotias. Miten läheisen kuolemasta pääsee parhaiten yli? Voitteko sanoa? Oman lapsen. Ei mitenkään. Se on kuin eilinen päivä. 5 lasta ja 12 lastenlasta ja 5 lastenlastenlasta. Että meillä niitä riittää.
Niin, kiitoksia ja hauskaa illanjatkoa kuitenkin. Täältä löytyy tuttavat kasvot. On lapsia ja lastenlapsia. Mikä sinun nimesi on? Eila Sarkkinen. Eila Sarkkinen, ei ole varmaan ensimmäinen kerta, kun olet Hirvirannan juhannusjuhlissa. No ei todellakaan ole. Tämä on perinteeksi tullut jo pitemmältä ajalta. Ovatko he lapsesi ja tyttäresi? Miniä. Miniä. Ja mikäs Minian nimi on? Marja Sarkkinen. Marja Sarkkinen. Ja pienokaisen nimi on? Konsta Sarkkinen. Konsta. No niin, kiitoksia, hauskaa illan jatkoa. Kokkovieraiden joukossa seisoo vanha herra. Mikä nimenne on? Veikko. Veikko. Mm. Mitä Veikolle kuuluu? Onko jotakin hyviä tarinoita? Kyllä, se aina joskus on. No niin, mitä kuulemme? No, olin rippikouluun meni pojat ja pappi kysyi sitten sitä herran siunasta, pitit osata ja isämäntä rukous ja joku ei osannut sitten. No se ei päässyt. Se meni uudestaan toisena päivänä sinne ja se pappi sattui olemaan siinä vähän semmoinen huonompi kuulonen. Niin se poika kun sitten lausutaan, niin sanoi, että uusi kelekka tervapohja männö, jotta luikkaa, lupiipa sulle mitä tahaa, et se kuule kuitenkaan. Ja me läpi meni. Niin, läpi meni ja sanoi, että tällä keino tehkeepä. Tämä poikapa osasi kaikki läksyset kerralla ja pääsi rippikouluun. Näin on tunti vierähtänyt juhannusta muistellessa. Kiitos kun viihdyitte seurassamme. Ensi lauantaina Kyläradio kuullaan selkiöitä. Nauttikaa alkaneesta kesästä ja auringon lämmöstä. Hei hei!